Onko tulossa tärkeä päivä? Synttärit, juhlapäivä tai muu bile? Tilaa meidän pitopalvelu, niin homma hoituu ilman stressiä. Aina tuureimmat raaka-aineet, aina aito kotimaku. Laitamme kaiken kauniisti paketin ja tuomme suoraan juhlapaikalle. Niin, että vieraat viihtyvät ja muistelevat tätä päivää vielä pitkään. Kiitos Ravintola Natalia. Erittäin hyvä tarjonta. Oli 80 henkeä porukkaa. Kaikki oli erittäin tyytyväisiä ruokaa ja seura tietysti oli älyttömän hyvä. Kyllä. Ruoka oli hyvä. Kiitos. Ja tervetuloa kaikille Ravintola Natalia. Relanderin katu 70. Kyllä. Odotamme kaikki syömään. Ruoka oli erittäin hyvä. Kiitos paljon. Kiitos. Joo, kiitoksia. Tosi paljon kiitoksia. Tervetuloa Ravintola Natalia.